Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Hyvät omaiset ja ystävät, kristillinen seurakunta. Olemme saattamassa Martti Marjasta haudan lepoon. Ylösnousemuksen toivo luo valoaan tähän hetkeen. Yhdessä kasteessa hänet on liitetty Kristuksen kuolemaan ja ylösnousemukseen. Kristuksen voittoon turvaten saamme jättää hänet Jumalan käsiin. Me luotamme Jumalan sanan lupaukseen. Kristus on kuollut puolestamme, jotta saisimme elää yhdessä hänen kanssaan. On aika jättää jäähyväiset puolisolle, isälle, ukille, sukulaiselle ja ystävälle. Sanoin ja hukkasin. Eilen on mennyt. Huomisesta emme tiedä. Tänään aloittaa hänet. Kiitos Marttien yhteisistä vuosista. Hyvä täysin sitten. Kun istun sinun vierellesi, en kysy enkä vastaa, sillä tiedät jo, että pisarankaan ei puutu. Olen kotona, riisun saappaani, olen pilvenpainoinen. Tommi Taaveri. Rakkaalle ukille hyvää taivasmatkaa. Leena Maria Tuomo perheille. Anna ja Marcella.
Kiitos Martille mukavasta muuttaista. Hyvää matkaa. Kiitos Martti sekä kaikista yhteisistä hetkistä vuosikymmenien varrella ja avusta liiterin rakentamisessa ja monessa muussa. Antakoon Jumala sinulle rauhan ja suokoon ikuisen valonsa loistaa sinulle. Psalmissa 23 ovat sanat. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu.
Hän vie minut vihreille niityille. Hän johtaa minut vetten ääreen. Siellä saan levätä. Hän virvoittaa minun sieluni. Hän ohjaa minua oikeaa tietä nimensä kunnian tähden. Vaikka minä kulkisin pimeässä laaksossa, en pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani. Sinä suojelet minua kädelläsi, johdatat paimen salpallasi. Sinun hyvyytesi ja rakkautesi ympäröi minut kaikkina elämäni päivinä, ja minä saan asua Herran huoneessa päivieni. Rukoilemme. Jumala, Isämme, rohkaise meitä suremaan, kun on aika surra ja itkeä. Varjele, ettemme murheessamme ajattelisi vain kuolevan pimeyttä, vaan muistaisimme ikuisen elämän toivoa. Opeta meitä turvautumaan poikaasi Jeesukseen Kristukseen, joka on voittanut kuoleman vallan. Louduta meitä ja auta meitä kohtaamaan huomispäivä luottavaisesti ja turvallisin mielin. Kuule meitä Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Aamen. Jeesus sanoo, älköön sydämenne olko levoton, uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Minun isäni kodissa on monta huonetta, enhän minä muuten sanoisi, että menen valmistamaan teille asuinsia. Minä menen valmistamaan teille sijaan, mutta tulen sitten takaisin ja noudan teidät luokseni, jotta saisitte olla siellä, missä minä olen. Te tiedätte kyllä tien sinne, minne minä menen. Tuomas sanoi hänelle, Herra, emme me tiedä, minne sinä menet, kuinka voisimme tuntea tien. Jeesus vastasi, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan pääse isän luo muuten kuin minun kautta. Hyvät Martti Marjasen omaiset ja perheen ystävät. Teitä lähimpiä perheenjäseniä ja meitä kaikkia on kohdannut suru, kun olemme menettäneet läheisen ihmisen. Olemme nyt kokoontuneet jättämään hänet Jumalan haltuun. Ajattelemme nyt ja kohta muistotilaisuudessa Marttia ja hänen elämäänsä. Muistamme kaikkea sitä hyvää ja turvallista, mitä hänessä ja hänen kauttaan olemme saaneet. Kiitollisuus ja kunnioitus täyttää meidän sydämme. Sinulla, Rikka, oli 61 vuotta yhteistä taivalta Marttisi kanssa. Eli te ensin toistakymmentä vuotta molempien työpaikan pihapiirissä perheen kasvaessa ja myöhemmin vuosikymmenet omassa talossa Kaivatiellä. Viimeiset 10 vuotta saitte asua kahdestaan keskustassa Lapinlinnan kujalla. Viimeisiin vuosiin toi vaihtelua, mutta myös raskautta Martin sairastaminen ja lukuisat Siperian reissut. Nuo hoitojaksot palvelutalossa, joita Martti nimitti ajaksi Siperiassa, kuvaavat hyvin hänen huumorintajuaan elämän loppuun saakka. Ne adjektiivit, joilla te lapset, Juha-Pekka, Olli ja Päivi, kuvasitte isänne
ystävällinen, viisas, oikeudenmukainen, musikaalinen, luontainen auktoriteetti ja esikuvallinen ihminen. Ne ovat kaikki hyviä ominaisuuksia ja luonteenpiirteitä. Kumpa meihin itse kuhunkin voisi yhdistää edes joitakin näistä luonnehdinnoista. Myös lasten lapset olivat pukille tärkeitä ja rakkaita, niin kuin myös sinulle, Ritva. Marjasten sisarussarjan viimeinenkin jäsen on nyt poissa keskuudestamme. Viulu on vaiennut ja käsistään kätevän miehen työkalut ovat muiden käytössä. Mutta se henkinen perintö, jonka hän on antanut, jatkaa leviämistään jo neljännessä sukupolvessa Martin ja Ritvan jälkeläisessä. Olemme täällä kappelissa Jumalan kasvojen edessä hänen puhuttelussaan. Jumala puhuu meille sanassaan. Me saamme lähestyä Jumalaa rukouksin. Suljemme pois lähteneen Martin. Ja teidät, meidät kaikki, suuremmat omaiset ja ystävät, hänen huomaansa. Rukoilemme Jumalalta apua surun tielle ja turvaudumme ylösnouseeseen Jeesukseen, Kristukseen, kuoleman voittajaan. Sillä kuoleman kuuluu ihmisen osaan. Uuden elämän syntyminen ja kuolema kulkevat rinnakkain tässä maailmassa. Sinä rikkoisen kätilönä tiedät. Kuitenkin tiedämme, että koko luomakunta on katoavainen. Jokaisen meistä on kerran lähdettävä tästä elämästä, tästä maailmasta. Kuolema on lopullinen ja se on meille tuntematon. Ja siksi me saatamme tuntea pelkoa, kun ajattelemme kuolemaa. Kuolema vie lähellämme eläneen ihmisen pois aistiemme ulottuvilta. Emme saa enää kuulla hänen ääntään, emme puhua hänen kanssaan, emmekä kohdata hänen katsettaan. Emme voi osoittaa hänelle rakkauttamme ja huolenpitoamme. Tätä kaikkia huolenpitoa Martti sai kyllä teidän perheenjäsenten taholta yllin kyllin osakseen myös viimeisten elinvuosiensa aikana. Mutta nyt kuolema on katkaissut läheisemmätkin sitten. Kuoleman edessä ja kuoleman puhuteltavina meidän tulisi ymmärtää, että jokaisen on aika joskus lähteä tästä elämästä. Jumalan sana kehottaa meitä panemaan turvamme ja toivomme Jeesukseen, Kristukseen, kuoleman voittajaan, sillä hän on sovittanut meidänkin syntimme ja pahat tekomme omalla kuolemallaan. Jumala on herättänyt hänet kuolleista ja valmistanut meille hänen kauttaan katoamattoman elämän. Jeesus sanoo, minä olen ylösnousemus ja elämä, joka uskoo minuun, saa elää, vaikka kuoleekin. Sen takia voimme uskoa, että
luottaen Jumalan lupaukseen, siihen toivoon, että vielä toisessa ulottuvuudessa Jumalan valtakunnassa me tapaamme. Ja tämä täällä alkanut elämämme jatkuu Jumalan luona ihan kaikkisesti. Ylösnouseeseen Jeesukseen, Kristukseen uskoen nousemme toimittamaan Martti, Johannes, Marja sen siunaamisen. Martti, Johannes, maasta sinä olet tullut. Maaksi sinun pitää jälleen tulla. Jeesus Kristus, vapahtajamme, herättää sinut viimeisenä päivänä. Jumala, Isämme, sinä annoit Martti, Johannes, Marjaselle pitkän elämän. Olet korjannut pois kypsää viljaa. Ota hänet lepoosi. Me kiitämme siitä, että annoit hänelle lahjoisi tätä elämää ja tulevaa varten. Kiitos siitä, että saimme tuntea hänen kanssaan yhteyttä, joka ulottuu sukupolvien yli. Anna meidän oppia siitä, mikä hänen elämässään oli kaunista ja arvokasta. Auta meitä uskossa ja toivossa kulkemaan tietä, joka vie ikuiseen rauhaan ja kirkkauteen. Kiitos taivaan kodista, jossa sukupolvet saavat kohdata toisensa. Kuule meitä, poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden, kun nyt yhdessä rukoilemme niin kuin veljemme ja vapahtajamme itse on meitä opettanut. Isä meidän, joka olet taivaassa,
Pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saada meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät vallasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armo. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Thank you.
vielä jos haluatte ottaa valokuvia täällä kappelissa, se on mahdollista ennen kuin siirrytään sitten tuonne keskusseurakuntataloon.